Saammeko esitellä FlavorWave Expressin uuden sukupolven ruoanvalmistusuunin? FlavorWave Oven on ollut myyntimenestys yli 80 maassa ja valmistanut mehukkaita aterioita nopeammin kuin mikään muu keittiölaite. Amerikkalainen ikoni Mr. T esitteli 3 vuotta sitten mullistavan FlavorWave Turbon ja jo yli 1 000 000 turboa on myyty. Nyt Mr. T on palannut mukanaan FlavorWave Express, joka niittää mainetta kompaktin muotoilunsa ja uusien ominaisuuksiensa avulla. Nyt voit valmistaa pakastetuista aineksista maukkaan ja terveellisen aterian yhtä nopeasti kuin mikroaaltouunissa. Salaisuus piilee ainutlaatuisessa Triple Cook-teknologiassa, joka yhdistää halogeenin, kiertoilman ja nykyaikaisen konvektion. Sama ylivoimainen ruoanlaittotapa on käytössä huippuravintoloissa, ja nyt se on sinunkin ulottuvillasi. Miksi upottaisit ruokasi rasvaan, kun voit käyttää FlavorWave Expressiä ilman voita ja öljyä? Ja FlavorWave Expressin tornadoa muistuttavan ilmavirran avulla voit poistaa ruoasta jopa 150% enemmän rasvaa kuin mikä on mahdollista muiden ruoanlaittomenetelmien avulla. Se on hyväksi sydämelle. FlavorWave Express vie vähemmän tilaa kuin mikroaaltouuni. Se mahtuu keittiön tiskille tai kaapissa säilytettäväksi. FlavorWave Expressin puhdistus käy helposti. Aseta se itse puhdistukselle tai laita lasiastia tiskikoneeseen. Nyt voit leipoa, grillata, paahtaa, höyryttää, ruskistaa, paistaa, kuivata, lämmittää ja paljon muuta. Kaikki samassa laitteessa. Ei mikään ihme, että FlavorWave Express on saanut Cooking Club of American arvostetun laatuleiman.